Исцелитесь от недуг своих, и страждущий от дух нечистых исцеляхуся. И весь народ искаше, прикасайтесь его, яко сила от него исхождаше, и исцеляше вся. Sillä katso, teidän palkkanne on suuri taivaassa. Ottakaa luoksemme rienteviä auttamaan, ottakaa vastaan huokaukset ja kyyneleet ja kuulkaa nöyrä rukouksemme. Seisoissanne taivasten kuninkaan edessä, rukoilkaa hänen hyvyyttänsä, että hän armahtaisi. Luostarianne antaisi koko maamme kantaa runsasta hedelmää, säilyttäisi maassamme rauhan ja hiljaisuuden, vahvistaisi meitä kaikkia uskossa ja hyvissä teoissa, ja pelastaisi meidät synninhimoista, näkyväisten näkymättömien vihollisten hyökkäyksistä, vapauttaisi ahdistetut, parantaisi sairaat ja pahan hengen vaivaamat, merellä kulkijat pelastaisi, matkustajien mukana matkustaisi, sekä auttaisi jokaista puutteessa olevaa uskovaista, sillä me kaikki olemme hänen tekoansa, hänen on valtakunta ja voima ja kunnia, nyt ja aina, ja iankaikkisesta и господину нашему высокопреосвященнейшему
Стефану, митрополиту Талицкому и всей Эстонии, господину нашему, высокопреосвященнейшему Амвросию, митрополиту Гельсингфорскому, и всем предстоящим и молящимся, Арсению и епископу Митрополитену Улиаборскому, Афанасию митрополиту Халкидонскому, Мефодию митрополиту Бостонскому, или епископу Тартурскому, Александру епископу Пернускому и Сареському, подаш, Господи, и сохрани их на много лет. Ιερότατε ποιμενάρτα της Θεοσώστου Τάφτης Επαρχίας, Μητροπολίτα εν Συγχύου κύριε Αμβρόσιε, ιερότατη και θεοφιλέστατη αδελφή Ιεράρχε, ευλαβέστατη λειτουργή και διάφορη του θυσιαστηρίου Κυρίου, εντιμότατη εκπρόσωποι των αρχών, δέκνα θεοφιλέστατα εν Κυρίω της ημετέρας μετριότητας, ευλογημένη ορθόδοξη ημανδύ. Ευλογητός Κύριος ο Θεός ημών, ο χθες και σήμερον ο αυτός και εις τους αιώνας, ο κατευθύναν στα διαδήματα ημών από της Κωνσταντινουπόλεως, προλίγων εν ημερών εις την γείτονα Εστονίας και σήμερον εις την εγγύς αυτής ωραιοκάτης Φιλανδία των χιλίων γυμνών της Παρθένου Φύσεως και του Κάλους της εικόνος, της φυσικής και της θείας εικόνος. Ήλθομεν εντάξα όπου χιλιάδες εγκαπημένων και εκλεκτών πνευματικών τέχνων της καθημάς Μητρός Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας υπό την ανίστακτον ποιμαντορική μέρημα και φροντίδα του διακεκριμένου και αφοσιωμένου χριστολειτουμενικών θρόνων λίαν αγαπητού αδελφού και συμβουργού της ημετέρας Φίλης Ιερότητος αδελφέ Αρχιεπίσκοπε Καρελίας και βάσης Φιλανδίας κύριε Λέων και των λοιπόν Αγίων Ιεραρχών διανύουν τον διάβλο της παρούσης ζωής, φωτιζόμενα πνευματικώς από τα ζωοπαρόμους πηγάς της πατροπαραδότου Ορθοδόξου πίστεως και αποτελούντα για την ευθέτεια και την αγάπη των αφορμήν εγκαρκίσεως εν Κυρίω της ημετέρας Μετριότητος ως πνευματικού και αυτών και όλων σας πατρός, αδελφού και πατριά. Pyhitetyt ja Jumalalle rakkaat kansapalvelijat, piispat, arvoisat Jumalan alttarin kuskaat, palvelijat ja diakonit, kunnioitetut maallisen vallan edustajat, meidän nöyryytemme Herrassa rakkaat lapset, siunatut ortodokset suomalaiset. Siunattu olkoon Herra meidän Jumalamme, joka on sama eilen, tänään ja ikuisesti. Hän on johdattanut askeleemme Konstantinopolista muutamia päiviä sitten Viroon ja nyt sen lähelle tänne niin kauniiseen tuhansien järvien ja puhtaan luonnon Suomeen, jossa näkyy hänen kuvansa sekä luonnossa että ihmisissä Jumalan kuvina. Olemme tulleet tänne, jossa tuhannet rakkaat ja valitut meidän Kristuksen hyvän suuren kirkkomme lapset, erinomaisen ekumeniselle patriarkaattille omistautuneen veljemme ja kanssapalvelijamme, teidän meidän rakkaan pystytenne Karjalaisen kokousluomen arkkipiispan Leon ja muiden hierarkkien valtaassa huolenpidossa maailman elämän kautta. He saavat juoda hengellistä juomaa esikisien ortodoksisen uskon elämää antavista lähteistä ja antavat uskaudellaan ja rakkaudellaan vaatimattomuudelleen aihetta kertausten perässä
koska olemme myös heidän, siis kaikkien teidän hengellinen isä, veli ja patriarkka. Ottaen vastaan teidän hyvyytenne muiden piispojen ja papistojen ja koko Suomen ortodoksien kirkkokansan kohteliaan ja kunnioittavan kutsunen, päätimme tulla teidän luoksenne muutamaksi päiviksi ennen kuin yleismaailmallista piispojen valoisaa ja suurta juhlaa, niin että yhdessä teidän nauttisimme hengellistä ravintoa. Tuonne pyhitetystä kanarista annamme siunauksen, hengyyden ja rakkauden, huolehtimisen ja kiinnostuksen kostattu nopon näille kirkonmaille. Sen rakkaudellisten siipien alla Suomen autonominen ortodoksinen kirkko on jo 90 vuoden ajan saanut nauttia hengellisestä levosta ja kirkollisuudesta. Olemme siis tulleet juhlimaan piskiä ja samalla myös ylösnousemista. Kirkon vaellus maailmassa on keskikäyteinen. Samalla se on myös ylösnousemuksellinen. Se on jatkuvaa kulkemista sitä kohti, että meidän kärsimyksen kautta, tulisimme paremmiseksi. Tulimme siis kunnioittamaan sen tapauksen 90-vuotis muistojuhlaa, jolloin edestynyt edeltäjäni patriarkka Meletios IV. Metaxas julisti Suomen ortodoksisen kirkon autonomiseksi. Tämän kirkon teemassa tuhannet tämän maan kansalaiset saavat runsaan määrin maistaa pelastavan totuuden hedelmiä ekumenisen patriarkaatin traditioon mukaisesti. Tähän traditioon kuuluu ekumenisen patriarkan perinteen mukaisesti jokaisen kansan omalaatuisuuden ja identiteetin kunnioittaminen. Tämän kunnioituksen tähden ja kaikkien laulan jonkin inhimillisen päämäärin alistamispyritysten tai sen tuonkin kansan liittämisen ja siihen yhdistämisen välttämiseksi ovat Konstantinopolin ekumeniset piispojen alta löytäneet turvapaikan 17 vuosisadan ajan kansat, heimot ja kielet. Ne ovat saaneet ja saavat oman erityisen identiteettinsä, jossa hengellinen traditio sekoittuu sakramentisesti kansalliseen erikoislaatuun. Sen tähden ortodoksien kirkkomme on saanut monimuotoisia kansallisia variaatioita ja se kunnioittaa paikallisia aineksia säilyttäen yksilön kohtuullisessa määrässä monimuotoisuutta. Tulimme tänne iloitaksemme teistä, teidän henkilöistänne ja saavutuksestanne, teidän vakaasta pysymisestänne isienne perinteessä, samalla lisätäksemme tälläkin tavoin elävän hengellisen yhteisön iloa. Emme tyytyneet vain saamaan tietoa, vaan tahdoimme omin silmin, pääasiallisesti kuitenkin sydämen taipauksella todeta, mitä hyvää ja arvokasta te suomalaiset kauppalaiset olette saaneet ja saatte aikaan. Hyvin hallitun, hyvin hoidon maanne järjestykseen tohtoreina ja tohtelevaisina kansalaisina lakien ja maanne johtajien suojassa, jotka ovat ottamassa meitä vastaan yhdessä koko kauniin ja hyvän Suomen kanssa. Tiedätkö varmaan kaikki, että meidän Konstantinopolin äiti kirkkomme ei risti eli uhrautumisen palvelemisen ja tyhjentymisen kirkkona ole itse pyrkinyt saamaan itselleen minkäänlaista titteliä. Sille riittää ristin ekumeninen. Tästä johtuen se ei koskaan ole ajatellut eikä ajattele, että sen roolissa ja todistuksessa olisi jotakin maalliseen valtaan kuulua. Sitä paitsi maallinen valtahan muuttuu historiallisten tapahtumien ja kulloisenkin aikakauden vaiheiden mukaan. Meidän ortodoksinen kirkko ja erityisesti Konstantinopolin äitikirkon läsnäolo halli aikakausien perustuksen kohtajan, perustajan ja hallitsijan Herramme Jeesuksen Kristuksen vakuutukseen, että helvetin portit eivät sitä löydä. Tämä epävakaa tyylisyys ei ole mitään edessä olevan tulevaisuuteen taistelevan kirkkoon ja myös taivaissa voittoisaan kirkkoon verrattuna. Μας χωρίσει από τις αγάπης της Μητρός Εκκλησίας της Κωνσταντινούπολης. Πεφύσμεθα μετά του Αποστόλου Παύλου
ότι ούτε ζωή, ούτε ελεστότα, ούτε μέλλοντα, ούτε θάνατος, ούτε θλίψεις, ούτε επιβουλέ τρίτων, ούτε κοσμικέ και άλλε ορατέ και αόρατε δυνάμεις προσθέτομεν, δινήσονται χωρίς σε ημάς και ημάς. Διότι ένες μεν εν Χριστώ Ιησού, η μήτηρη εκκλησία της Κωνσταντινούπολης και η αυτόνομος εντάφτα εκκλησία της Φιλανδίας. Εν εν τη μορία του Σταυρού και εν τη σοφία της Αναστάσεως. Μη λησμονείτε ποτέ τούτο ορθόδοξη Φιλανδή. Περιπορούμεθα και μένομεν ηνωμένοι όπως τα κλίματα εν τη μία αμβαίνουν. Ευχόμεθα αδελφικός και πατρικός η Ορθόδοξος Αυτόνομος Εκκλησία της Φιλανδίας να μένει εις αιώνας εδραία, ακμαία, ειρηνική και σταθερά. Διατηρούσα την πνευματική παράδοσή της εν γνήσιον οικουμενικών πνεύμα και την ενότητα των τέχνων της των και τέχνων του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Η Ορθόδοξος Εκκλησία της Φιλανδίας αποτελεί την ενοπιόν δύναμη του φιλανδικού λαού, εργαστήριον εκπαιδεύσεως και εστίαν μεταδόσεως εις αυτών πολιτισμού και αρετής, αλλά και μαρτυρίαν αντιάληπτον και φανέρωσιν της αιωνίου ζωής και ελπίδος. Ευχαριστούμε εξ ψυχής άπαντας και χαίροντες και συγχαίροντες μαζί σας επί το Σταυρό και τη Αναστάση, επί της παρούση και της ελπιζομένης, λεόμεθα και παρακαλούμε, Ορθόδοξοι Φιλανδοί, μείνατε εν τη αγάπη του Κυρίου Ιησού και του Οικουμενικού Πατριαρχείου, ότι προς εσπέραν εστί και κέκλικεν η ημέρα. Αμήν. Suomalaiset ortodoksit, kuka voi erottaa meidät Kristuksen rakkaudesta? Kuka voi erottaa äitikirkon Konstantinopolin rakkaudesta? Olemme vakuuttuneita yhdessä apostolin Paavalin kanssa, ettei elämä, ei nykyiset, eivätkä tuleva, ei kuolema, eikä murhe, ei kiusa, eikä kuoli, eikä mikään muukaan luotu. Me kiinni toisissamme ja pysymme yhdistyneenä kuin oksat samassa hiilikörmyksessä. Toivotamme veljellisesti ja isällisesti, että Suomen ortodoksinen autonominen kirkko pysyy vuosisatoja vahvana, rukoistavana ja vakaana, säilyttäen hengellisen traditionsa, aidon ekumenisen hengen ja lastensa keskinäisen yhteyden, lastensa, jotka ovat... Eikä kyvyytenne Konstantinopolin ja Uuden-Rooman arkkipiispa ja ekumeninen patriarkka Bartolomeo. Me olemme hyvin kiitollisia siitä, että te aloitatte tämän Suomen vierailunne tässä kyllä. Tämä on Helsingin vanhin ortodoksinen kirkko. Helsingin ortodoksinen pyhän kolminaisen seurakunta sai alkunsa, kun tämä kirkko valmistui 186 vuotta sitten. Siinä suhteessa anglikaaninen kirkko Länsi-Euroopassa. Nimittäin tässä kirkossa kokoontuvat yhdessä suomalaiset, serbialaiset, virolaiset, kreikkalaiset ja bulgarialaiset. Meitä käy noin tarvitsa kertaa kuukaudessa Tukholmassa serbialainen ovat. Ja muistona teidän vierailustanne tässä kirkossa me haluamme ojentaa teille konevittalaisen Jumalan äidin liittoon.
tämä ikonin historia. Pyhittäjä Arseni Ponevitsalainen on lähti Aakkosvuodelta Suomen pohjoiseen. Ikumeni siunasi hänet tällä ikonin. Tällä tavalla jo nuori suomalainen ortodoksisuus Karjalassa 700 vuotta sitten sai yhteyden konservatiivien yläkirkkoon. Patriarkka siunaa kaikki meidät. Olkaa hyvä, tulkaa, ottakaa siunaus ja pieni ikoni vastaan ja suurelkaa patriarkan kättä. Lapset ensin. Святейший благословляет всех нас, принимайте благословение.